Kiitoksia. Appala nyt sille, kelle ne kuuluu. Aivan loistavaa, että pääsi tänään tulee Sankoa joukkoon, niin upeeta. Ja sitten lavalle tulee Pentti Saloniemi. Mika Tonttila. Ja Jari Saloniemi. He luovuttavat paidat kummeille ja otetaanko kummit sisään? Ekana kummina Pate Mustajärvi! Seuraavaksi Jussi Aaltonen. Jakke Kätilö-Mäkinen. Janne Ojanen. Perttu Lindgren. Jani. Ja sitten Timo, kuka? Kuka? Timo Jutila ja poika! Yes. Täällä on jo niin paljon porukkaa, että lava ratkesi keskeltä jo. Päästään Jutin kanssa rillaan.